tukipolitiikkaa Suomessa, eli yrityksille suunnattujen eri tukiohjelmien vaikuttavuutta. Tutkimushanke alkoi viime vuonna ja se jatkuu vielä tämän vuoden. Tänään julkistamme hankkeen väliraportin, joka on käynyt läpi muun muassa sitä, miten onnistuneita yrityksille suunnatut koronatuet olivat suhteessa tavoitteisiin, sekä sitä, mitä vaikutuksia tukiohjelmilla on ollut kansantalouteen, tuottavuuteen tai kilpailuun. Tutkijat kysyvät myös, mitä on opittu, eli miten toimenpiteitä voitaisiin kehittää tulevien kriisien varalle. Ja tutkimus on tuttuun tapaan jo luettavissa Etlan nettisivuilta, ja nyt vuorossa on syventävä, taustoittava live-webinaari. Tervetuloa mukaan. Mikrofonit ja kamerat on toistaiseksi suljettu esitysten ajaksi. Avaamme ne sitten lopussa, kun on keskustelulle varattu aikaa. Tuttuun tapaan tilaisuus tallennetaan, jotta nekin, jotka eivät nyt pääse mukaan, voivat katsoa sitten myöhemmin Etlan nettisivulta tai Etlan YouTube-kanavalta tätä tilaisuutta. Ja nyt lähdetään liikkeelle siten, että tilaisuutemme avaa ohjausryhmän puheenjohtaja, johtava asiantuntija Anne Rotovius työ- ja elinkeinoministeriöstä. Anne liittyy mukaan Teamsin välityksellä, eli suoraan. Anne, ole hyvä. Anne, sulla on mikki pois päältä. Joo. Avaatko hei. Vielä mikro? Hyvä, nyt kuuluu. Nyt kuuluu. Joo, hei. Kerron tässä alussa ihan lyhyesti vähän taustoja ja mitä me ollaan tehty resilienssin vahvistamiseksi ja mennään sitten tähän TEMin koronatukien arviointisarjaan. Meillähän tukijärjestelmän tavoitteena on verovarojen mahdollisimman vaikuttava ja tehokas käyttö kansantalouden kasvun edistämiseksi, ja meidän pitkäaikaisena visiona on ollut tämä yritystukijärjestelmän painopisteen siirto uudistavaan suuntaan, eli pitkän aikavälin tuottavuuteen. Ja nyt sitten meille kuitenkin tuli tämä musta joutsen koronapandemia, joka aiheutti yritysten maksuvalmiuskriisin, ja elinkelpoiset yritykset haluttiin sillata sen yli, jotta vältytään irtisanomisilta ja konkursseilta. Ja tämähän oli ihan kyllä perusteltu toimenpide silloin akuutin kriisin aikaan. Ja eri puolilta vaadittiin nopeita toimia ja elettiin vähän sumussa. Ja sitten toisaalta toisessa vaakakupissa meillä oli tieto siitä, että yrityksethän vastaa itse liiketoimintastrategioistaan ja sen muuttamisesta. Ja tiedetään myös, että ei ne yritykset kaadu ihan heti kysynnän vähentyessä. No, silloinen hallitus kuitenkin otti käyttöön melko runsaan keinovalikoiman. EU-valtiontukien tilapäisiä joustoja jatkettiin moneen kertaan. Ja kokemus osoitti kyllä sen, että tuista on tosi vaikea luopua. Ja juuri siksi me tarvitaan tätä dataan pohjautuvaa, nopeasti hyödynnettävissä olevaa rekisteritietoa yrityksistä ja myös tahoja, jotka pystyvät niitä analyysiä nopeasti meille tekemään. No heti silloin, kun tämä kriisi oli käynnissä kesällä 2020, niin mietittiin myös sitä, että meidän pitää saada ne opit talteen tästä jälkipolville. Ja miten ne sitten saadaan, niin se on tietysti se, että me teetetään tutkimuksia eri näkökulmista, jotta se tieto on tulevien sukupolvien hyödynnettävissä ja jotta myös tutkijoille jää sitten tästä muistijälkiä ja kokemusta. Nämä arvioinnit on yksi politiikan teon väline, joiden pohjalta sitten arvioidaan ja tiedetään, että tehtiinkö oikeita asioita, ja nämä myöskin lisää läpinäkyvyyttä ja luotettavuutta sille, että onko julkisia varoja käytetty vaikuttavasti ja tehokkaasti. No, me ollaan TEMissä kerätty myöskin jo oppeja talteen tutkimusten pohjalta, kokemusten pohjalta, ja tässä muutamia mainitsisin, mitä me ollaan tehty. Ensinnäkin tuossa hallitusohjelmassa on linjattu, että näissä koronajoustoissa ja valtiontukien joustoissa tulisi palata normaaliin koronaa edeltävään aikaan, ja korostetaan yritysten kasvun tukemista, ja se on myös TEMin tavoitteena. EU-valtiontukisäännöt, ne joustot jatkuu niin pitkään, että osa sanoo jo sisämarkkinapolitiikan olevan rikki. Huomio oli liikaa muualla kuin kasvussa. Ja myöskin mainitsisin, että yritystukineuvottelukunta on suosittanut, että koronan takia vuonna 2021
Vaikeuksiin joutuneille yrityksille enää myönnettäisi tukia 2024 alkaen. Toinen kokonaisuus näissä toimenpiteissä on tämä datan saatavuuden lisääminen, jossa uudet toimintamallit tuottaa tietoa päätöksenteon pohjaksi. Tilannehuoneen toiminta on jatkettu datahuonepilottina. Teollisuussijoituksen analyysityökalu jäi käyttöön kasvuimpulssitutkimuksena. Lisäksi patentti- ja rekisterihallitus toteuttaa tämmöisen yrityksen digitaloushankkeen, jossa luodaan tämmöinen talouden toimijoiden ekosysteemi, joka on yhteensopiva myös muiden Pohjoismaiden kanssa. Kolmanneksi sitten me ollaan tehty säädöspuolella muutokset kahteen lakiin sillä tavalla, että on mahdollista antaa sitten tämmöisiä kriisitukiasetuksia myöhemmin vähän nopeammin. Kriisin jälkeen tietysti tämä paluu normaaliin tulisi tehdä mahdollisimman pian, jotta sitten tuetaan yritysten tarvitsemaa muutosta uudessa markkinatilanteessa. Ja erityisesti nyt sitten tämä TK-rahoituslain pohjalta tehtävä toimeenpanosuunnitelma tulee sitten tähän saumaan. Resilienssiä vahvistaa myös se, että valtiontalous on tasapainossa ja meillä olisi monipuolinen elinkeinorakenne ja kilpailukykyinen toimintaympäristö. Ja vaikka näistä vaikeaa onkin puhua, niin olisi myös arvioitava mahdollisuuksia työpolitiikan joustojen nopean käyttöönottoon akuutin kriisin kohdatessa. Esimerkkinä nämä lomautussääntöjen joustot, mitä kyllä hyvin saatiinkin käyttöön koronan hoidossa. No, TEM tosiaan käynnisti tämän koronatukien tarkastus- ja arviointisarjan vuosille 2024, johon kuului 4 osaa. Ja tämän sarjan tavoitteena oli tuottaa tietoa eri vaiheissa. 1. Rahoituksen oikeellisuudesta, 2. kohdentumisesta ja välittömistä vaikutuksista, 3. tukipolitiikan tarkoituksenmukaisuudesta ja 4. sitten tukien vaikuttavuudesta ja vaikutuksista. Ja nämä tarkastukset on toteutettu pääosin BDOn toimesta ekoina vuosina. Helsinki GSC tutki näitä välittömiä vaikutuksia. Ja sitten vuonna 2022 tuli tämä Etlan julkaisema politiikkatason arviointi, jonka mukaan Suomi selvisi verrattain hyvin kriisistä ja talouden notkahdus jäi lyhyeksi. Laaja keinovalikoima tuotti tulosta ja alkuperäinen tavoite saavutettiin. Ja tämä muiden keinojen kuin tukien merkitys nousi korkealle, esimerkki mainintana juuri nämä lomautussääntöjen joustot. Ja silloin korostettiin selkeän exitin tarvetta ja todettiin myös, että markkinaehtoisella rahoituksella on ollut signaalivaikutusta. Muista maista tiedettiin se, että muut maat käytti enemmän tämmöisiä korvaustyyppisiä tukia, kun meillä käytettiin sitten taas T&K- ja kehittämistukia, joita otettiin sitten käyttöön niin kuin melkeinpä ASAP, kun kriisi alkoi. Muut maat otti käyttöön näitä tukia vähän myöhemmin. Ja nyt ollaan sitten sarja viimeisessä osassa, jossa tutkitaan merkittävimpien tukien vaikuttavuutta ja vaikutuksia talouteen ja työllisyyteen. Ja tämän arvioinnin tarkoitus on selvittää tukiohjelmien onnistumista tavoitteisiin peilattuna, mutta myös kansantaloudellisia vaikutuksia ja vaikutuksia pitkän aikavälin tuottavuuteen. Lisäksi selvitetään tukiohjelmien vaikutuksia markkinoihin ja kilpailuun sekä kohdentumista. Onko ollut ylivalumista ja miten tuet kohdentui muun muassa tuottavuuden näkökulmasta. Ja lisäksi tämä tutkimus sisältää kansainvälisen kirjallisuuskatsauksen. Ja nyt tämä julkaistava Etlan tutkimus on väliraportti tästä vaikuttavuustutkimuksesta. Ja syksyllä julkaistaan sitten loppuraportti, joka sisältää nämä vaikuttavuusanalyysit, johtopäätökset, suositukset ja opit resilienssin vahvistamiseksi tämmöisessä maksuvalmiuskriisissä. Ja jatkamme varmasti näistä keskustelua sitten syksyllä enemmän. Ja kiitän omasta puolestani tutkijaryhmää tähän mennessä tehdystä työstä ja annan sitten puheenvuoron seuraavalle. Kiitoksia. Kiitos paljon, Anne. Ja seuraavaksi tuloksista tarkemmin tulee meille kertomaan tutkimuspäällikkö Olli Ropponen Etlasta. Ja kerron jo tässä vaiheessa, että meillä on täällä neuvotteluhuoneessa läsnä myös tutkimustiimistä
Heli Koski ja Otto Kässi, eli myöhemmin kysymyksiä voi esittää myös heille ja hekin osallistuvat keskusteluun. Mutta nyt kohdentuvatko yrityksille suunnatut koronatuet toivotusti? Olli, ole hyvä. Kiitoksia Tytti. Erittäin hyvää iltapäivää myös omasta puolestani. Ja mä tosiaan esittelen, mä oon Olli Ropponen, Etlan tutkimuspäällikkö, ja mä esittelen tämän väliraportin keskeisiä tuloksia. Ja tässä me tarkastellaan siis kirjallisuuden tarjoamia tuloksia koronatukien vaikutuksista ja sitten tukien kohdentumista suomalaisille yrityksille. Tämä on tehty yhdessä Heli Kosken, Otto Kässin, Nelli Valmarin, Ilkka Ylhäisen ja Johannes Hirvosen kanssa, kaikki Etlasta. Hankkeen taustasta tosiaan sen verran Anne tässä nyt sitten pohjusti kivasti. Tämän hankkeen tavoite on tarjota kokonaiskuvaa koronatukien vaikutuksista Suomessa. Ja me tullaan tosiaan tuomaan esille myös suosituksia tähän yritystukipolitiikkaan tulevien mahdollisten vastaavanlaisten kriisien osalta. Ja nämä tullaan kuitenkin julkaisemaan vasta loppuraportissa, koska tosiaan meillä on vasta osa tuloksista on nyt niin tässä vaiheessa valmiina, ja osa on sitten vasta myöhemmin tänä vuonna. Eli me ikään kuin pyritään tässä vaiheessa tuomaan tiettyä näkökulmaa tähän yritystukiin liittyen. Tämä on tosiaan osa työ- ja elinkeinoministeriön koronatukien arviointisarjaa, joka on alkanut vuonna 2020. Ja me tarkastellaan yrityksille suunnattuja koronapandemian vuoksi myönnettyä tuki, eli niin kutsuttuja koronatuki. Ja tosiaan meillä on tässä hankkeessa meillä on 4 osahanketta. Yhdessä me tarkastellaan kansainvälistä kirjallisuutta, yritetään ymmärtää, että mitä taloustieteellinen kirjallisuus tietää, että miten nämä koronatuet on vaikuttanut yrityksiin, työntekijöihin, ja toisaalta tässä tarkastellaan myös sitten koronatukien kohdentumista suomalaisille yrityksille, ja erityisesti tuottavuuden mukaan tehtävät tarkastelut on hyvin kiinnostavia. Sitten tullaan tarkastelemaan koronatukien kausaalivaikutuksia, eli käytännössä miten yritykset muutti toimintaansa, jos ne sai tukea verrattuna sellaisiin yrityksiin, jotka ei saanut, ja sitten tullaan tarkastelemaan vaikutuksia yritysten väliseen kilpailuun ja markkinoihin. Ja tämä väliraportti tosiaan sisältää näitä osahankkeista ykkösen ja kakkosen, eli näiden tuloksia käydään seuraavaksi läpi. Okei. Kuten me tiedetään, tämä koronapandemia se iski ennennäkemättömällä tavalla myös talouteen. Ja tässä oli 2 keskeistä toimintaa hankaloittavaa tekijää. Toisaalta se, että kuluttajat vältteli kontakteja, jonka lisäksi nämä viranomaiset rajoitti tätä toimintaa. Ja siitähän seurasi se, että joidenkin ammattien harjoittaminen meni käytännössä täysin mahdottomaksi. Ja tästä olisi voinut seurata konkurssiaalto ja massatyöttömyyttä. Ja tätä vastaan sitten maat pyrki välttämään nämä ongelmat tarjoamalla muun muassa yritystuki. Nämä on ollut hyvin laajasti käytössä nämä erityyppiset koronatuet. Muun muassa kaikissa EU-maissa on ollut jonkinmoinen koronatuki käytössä, OECD-maissa laajasti. Ja näillä tuilla näillä oli, yksityiskohtien osalta ne vähän poikki aina maittain, mutta lähtökohtaisesti niillä on 3 ikään kuin tavoitetta. Ne pyrkii säilyttämään työntekijä-työnantaja-suhteita, eli käytännössä työpaikkoja. Ne pyrkii turvaamaan yritysten ja liiketoimien säilymistä, eli estää konkursseja, ja toisaalta sitten ne pyrkii turvaamaan työntekijöiden toimeentuloa tämän kriisin yli. No, osahanke 1, kirjallisuus. Me havaittiin, että kirjallisuudesta niin näiden tukien vaikutuksia niitä on tarkasteltu todella laajasti. Niitä on tosi paljon, niin se on jopa vaikea pysyä perässä, että minkä muista kyytiä tulee uutta julkaisua. Eniten on tutkittu Yhdysvaltojen tämmöistä Paycheck Protection Programmia, ja sitten on Pohjoismaassa tehty tutkimusta Ruotsissa, Norjassa, Tanskassa. Norjasta mainittakoon, että Suomen kustannustuki pohjasi pitkälti tähän Norjan vastaavaan kustannustukeen. Ja sitten on laajalti muista maista tehtyä tutkimusta. Ja sitten on tehty myös erilaisten mallien avulla laajemmin myös Euroopan ja OECD:n tasosta tutkimusta. Ja mitä näistä tutkimuksista sitten on havaittu? Nämä tutkimukset näyttää, että nämä tuet vaikuttaa onnistuneen siinä mielessä pyrkimyksissään, että ne on lisännyt työllisyyttä, ne on kasvattanut yritysten maksamia palkkasummia, mikä kielii siis nimenomaan myös tästä työllisyydestä. Tämä sisältää sekä kokoaikaiset että osa-aikaiset työlliset. Ja sitten kirjallisuus myös tunnistaa sen, että nämä on pienentänyt todennäköisyyttä yritysten sulkemisilla. Yksityiskohtien osat kumminkin on havaittu se, että nämä vaikutukset on kirjallisuuden perusteella suuremmat pienempiin yrityksiin kuin suurempiin yrityksiin. Ja sitten tämä tuki on ollut selkeästi perustellumpaa pandemian alkuaikoina kuin myöhemmin. Mikä tietysti herättää kysymyksiä, että olisiko pitänyt mahdollisesti aikaisemmin lopettaa tukien jakaminen. Kohdentumisen osalta
vaikuttaa, että tässä on olisi parannettavaa. Eli nämä tuet eivät vaikuttaneet kohdentuvan sellaisille eniten kärsineille yrityksille, ja toisaalta nämä vaikuttaa kohdentuneen enemmän matalan tuottavuuden yrityksiin. Ja tässä on tietysti haitta siinä mielessä, että tässä työvoima ja pääoma jää herkästi näihin matalan tuottavuuden yrityksiin. Eli käytännössä luova tuho ei pääse toteutumaan normaalilla tavalla, missä siis työvoima ja pääoma aina siirtyy sellaista paikassa, jossa se ei ole kovin tuottavassa toiminnassa, se siirtyy sellaiseen, jossa se on tuottavammassa toiminnassa. Ja täällä on tietysti negatiivinen vaikutus sekä tuottavuuteen että tulevaan talouskasvuun. Ja nämä tuet vaikuttaa kirjallisuuden perusteella olleen jossain määrin valunut myös zombiyrityksiä, eli sellaisiin yrityksiin, jotka lähtökohtaisesti normaali aikana ei olisi välttämättä elinkelpoisia. No sitten tähän Suomeen ja tukien kohdentumiseen täällä. No, me tarkastellaan tässä hankkeessa käytännössä 7 eri tukea. 2 näistä on rahoitusmuotoisia tukia ja 5 avustusmuotoisia tukia. Ja rahoitusmuotoisten tukien osalta tarkastellaan Finnveran myöntämiä lainoja ja takauksia, Business Finlandin myöntämiä niin kutsuttuja TKI-lainoja ja sitten avustusmuotoisten tukien osalta Business Finlandin häiriörahoitusta, ELY-keskusten häiriörahoitusta, sitten nämä KEHA-keskusten ravintolatukia. Siellä on 2 tyyppistä, siellä on uudelleen työllistämistuki ja sulkemiskorvausta ja sitten tietysti valtionkonttorin myöntämiä kustannustukia. Ja aineiston meillä on siis yritystukidata, joka on yhdistetty tilinpäätösdata ja tarkastellaan vuosia 2020 ja 2021. Kuten mä äsken tuossa mainitsin, niin tukien keskeinen tarkoitus oli säilyttää tuottava taloudellinen toiminta tämän kriisin yli. Ja tähän liittyen me halutaan ymmärtää ja tunnistaa 3 eri yritysryhmää. Toisaalta sellaiset yritykset, jotka olisi selvinnyt kriisin yli myös tukea, lähtökohtaisesti nehän ei olisi välttämättä tarvinnut tukea. Sitten me halutaan ymmärtää se, että miten, mitkä yritykset on semmoisia, tai kuinka paljon niitä yrityksiä semmoisia, jotka on selvinnyt tuen avulla, mutta ne ei vaikuta olevan normaaliaikana elinkelpoisia yrityksiä, niin kuin zombiyritykset. Ja sitten 3. ryhmä, elinkelpoiset yritykset, jotka on mitä luultavimmin nimenomaan tuen avulla selvinnyt tämän kriisin yli. Ja näistä tälle viimeisemmälle ryhmälle on lähtökohtaisesti enemmän perustetta kuin näille muille. Ja me ollaan tehty erityyppisiä tarkasteluja tukien kohdentumisesta, toisaalta yritysten voitollisuuksien mukaan. Tämä on kiinnostava siinä mielessä, että tämä liittyy konkurssiriskiin. Sitten zombiyrityksille, sitten yritysten tuottavuuksien mukaan. Ja sitten ollaan vielä katsottu sitä, että miten nämä tuet on jakautunut yrityksen iän, koon, sijainnin ja vientistatuksen mukaan. Ja tämä tukien kohdentumiseen tuottavuuksien mukaan, niin tähän liittyen on tärkeä yksityiskohta se, että miten nämä on kohdentunut just tähän dimensioon, koska tämä on pandemian jälkeisen ajan talouskasvun näkökulmasta hirveän kiinnostava. Aloitetaan tarkastelemalla kohdentumista voitollisuuksien mukaan. Eli tässä tarkastellaan nyt sitten 3 eri ryhmää tässä kuvassa. Tässä oikealla on toimialoittain tarkasteltuna 3 eri yritysryhmää, josta tämä vasemmanpuolimmainen kertoo niiden yritysten osuuden, jotka on ollut tappiolla joka tapauksessa, eli vaikka ne on saanut tukea, ne on jäänyt tappiollisiksi siitä huolimatta. Sitten tämä keskimmäinen, tämä tumman sininen kohta, kertoo sellaiset yritykset, jotka olisi ollut tappiolla ilman tukia, mutta tuki teki voitollisiksi. Ja sitten tämä oikeanpuolimmainen pätkä näistä palkeista kertoo yritykset, jotka olisi ollut voitollisia myös ilman tukea. No, mitä me nähdään? Tämä oikeanpuolimmaiset palkit lähestulkoon kaikista näistä toimialoista on suurimpia, mikä kertoo siitä, että itse asiassa noin 69% tukea saaneista yrityksistä olisi ollut voitollisia myös ilman tukia. Ja ne lähtökohtaisesti ei olisi tarvinnut tätä tukea. Toinen laita vasemmalta lukien, niin nähdään, että nämä lähes 30% yritykset oli tappiollisia, vaikka ne sai tukia. Toki näiden osalta on voinut olla niin, että tuki on kasvattanut niiden selviämistodennäköisyyttä, joten tällöin näiden tukemiselle on ikään kuin enemmän perustetta kuin näille puhtaasti voitollisille yrityksille. Sitten mitä nämä teki voitollisiksi, oli noin 1% yrityksistä tuli voitolliseksi tämän tuen ansiosta. Tämä osuus on pienempi vuonna 2021 kuin 2020. Tässä siis kuvassahan on vuoden 2020 tilanne. Sitä toista kuvaa mä en tässä näytä. Mutta osuus oli selkeästi pienempi vuonna 2021, mikä herättää kysymyksen siihen, että tuelle näyttää olevan vähemmän tarvetta ollut vuonna 2021, ja olisiko tuki pitänyt lopettaa aiemmin tämän perusteella. Ja myös kirjallisuudessa havaittiin viitteet tästä tämän kirjallisuuskatsauksen perusteella. Sitten yhden toimialan nostan tässä esille. Useimmiten voitolliseksi muodostui majoitus- ja ravitsemusalan yritys,
Eli käytännössä tuen seurauksena voitolliseksi tullut yritys oli useimmiten majoitus- ja ravitsemusalan, ja näistä voitolliseksi tuli noin 9% vuonna 2020 ja 5% vuonna 2021. Sitten tukien kohdentumisesta zombiyrityksille. Tämä oikea kuva, siinä on taas toimialoittain kuvattu tilannetta, jossa ylin pylväs kussakin kohdassa kertoo zombiyritysten osuuden koko toimialalla. Ja sitten, onko tämä turkoosiväri nyt sitten, niin zombiyritysten osuuden tuetuista yrityksistä. Eli aina kun me nähdään, että tämä turkoosipalkki on pidempi kuin tämä tumman sininen, niin se tarkoittaa sitä, että sillä toimialalla on useammin zombiyritys saanut tukea kuin muunlainen yritys. Ja me kuvasta nähdään, että melkein jokaisella toimialalla tilanne näin on. Ja kokonaisuudessaan laajemmin me nähdään, että avustusmuotoisista tuista valtaosa on itse asiassa kohdentunut zombiyrityksille useammin kuin muille yrityksille. Tässä on Business Finlandin koronahäiriörahoitukseen liittyvä kuva on tuossa kuvattuna. Ja tässä itse asiassa zombiyrityksistä sai tätä kyseistä tukea, sai 11,3% yrityksistä, kun sitten taas muista yrityksistä 5,7%. Muiden tukien osalta ELY-keskusten myöntämät tuet jakautuivat suhteellisen tasaisesti. Sen sijaan muut, esimerkiksi KEHA-keskusten molemmat tuet painottu vahvemmin zombiyrityksille, samoin Valtiokonttorin kustannustuki. Myös rahoitusmuotoisten tukien osalta havaittiin se, että zombiyrityksille kohdistuu useammin tukia kuin muille. Näitä on kuitenkin tosi harvassa näitä, mitkä on saanut rahoitusmuotoisia koronatukia, ja ei tiedä sen vuoksi tässä on kovin suuria johtopäätöksiä sen osalta, mutta havaitaan myös, että näin vastaavalla tavalla useammin kohdistuu zombiyrityksille näitä tukia kuin muille. Sitten tukien kohdentumisesta tuottavuuden mukaan. Tässä on tämä kuva kertoo vaaka-akseli kertoo tuettujen yritysten osuuden siltä osin, kun yritys on alle mediaanituottavuuden, ja sitten taas pystyakseli sitä, että tuettujen osuuden silloin, kun tuottavuus on yli tämän mediaanituottavuuden. Ja mitä me tässä kuvassa nähdään, nämä kaikki toimialaa kuvaavat pallukat tässä näin näyttää olevan 45 asteen suoran alapuolella lähes kaikki. Ja tämä kieli siitä, että suurempi osa näistä myönnetyistä tuista kohdentuu alle mediaanituottavuuden yrityksiin. Ja tarkemmin ottaen tässä nyt sitten on Business Finlandin koronahäiriörahoitus on kuvattu tässä kuvassa, niin noin 57% kohdistuu sellaisiin yrityksiin, jotka on alle mediaanituottavuuden, kun sitten taas 43% sellaisiin, jotka on yli mediaanituottavuuden. Ja vastaava oikeastaan näkyy isossa osassa muitakin tukia, että yli 50% kohdistuu alle mediaanituottavuuden yrityksiin. Ja tämä on avustusmuotoisten osalta havaittiin näin, samoin nähdään myös rahoitusmuotoisten tukien osalta, eli nekin on myös kohdentunut useammin alle mediaanituottavuuden yrityksiin. Yrityksen koon mukaan tarkasteltiin tilannetta myös lähtökohtana. Okei, voidaan tarkastella yrityksen kokoa kahdella eri tavalla. Vasemmalla puolella olevassa kuvassa tarkastellaan sitä henkilöstön mukaan, oikealla liikevaihdon mukaan. Ja tässä on tukimuodoittain, tässä on nämä kaikki 7 eri tukea. Ja mitä me havaitaan on se, että okei, lähtökohtaisesti meillä on mikroyrityksiä noin 95% kaikista Suomen yrityksistä. Mutta me nähdään itse asiassa molemmista kuvista se, että selkeästi vähemmän, karkeasti noin 80% tuista kohdistuu näille mikroyrityksille. Että ne valtaosin kohdistuu muihin kuin näihin mikroyrityksiin. Sitten ehkä tästä nostaa yhden tuen esille, mikä vähän poikkeaa näistä muista, on toi Finveran lainat ja takaukset. Ja ne vaikuttaa olevan myös enemmän kohdistunut suurille yrityksille. Toi vasemman kuvan ylimmäiset palkit kertoo siitä. Sitten tarkastettiin vielä tukien kohdentumista vientiyrityksille, ja lähtökohta on se, että 2% yrityksistä on tavaravientiä harjoittavia yrityksiä. Kuitenkin, vaikka niitä on vain 2%, niin siitä huolimatta tuki meni noin 25% kohdistuu vientiyrityksiin, kun sitten taas avustusmuotoisten tukien osalta noin 5-10%. Ja tämä vasen kuva kertoo siis siitä. Ja oikea kuva kertoo siitä, että mitä tämä kustannustuen osalta, miten kehitys on, tai miten on menty eteenpäin tuen kohdentumisessa vientiyrityksiin tai kotimarkkinayrityksiin, niin havaitaan, että tuolta alhaalta päin, kun sitä lähdetään lukemaan, niin ensimmäisellä kierroksella meni selvästi enemmän kuin tämä 2%
vientiyrityksille, ja siitä sitten se on vähitellen tämä kotimarkkinayritysten osuus kasvanut siten, että viimeisellä kierroksella suurin piirtein oltiin jo siinä samaisessa osuudessa, mikä vientiyrityksiä on, niin suurin piirtein yhtä usein sai nämä vientiyritykset tuki kuin kotimarkkinayritykset. Yhteenvetona todettakoon kirjallisuuden perusteella, että nämä tuet vaikuttaa onnistuneen pyrkimyksissään, nimenomaan siinä mielessä, että ne on lisännyt työllisyyttä, ne on kasvattaneet yritysten maksamia palkkasummaa, mikä sit pitää sisällään sekä osa-aikaisia että kokoaikaisia, mutta kumminkin ikään kuin viittaa tähän samaan työllisyysaspektiin, ja sit ne on pienentänyt todennäköisyyttä yritysten sulkemisille. Yksityiskohtien osalta huomattiin kuitenkin, että vaikutukset vaikuttaa olevan pieniin yrityksiin, suuremmat kuin suuriin yrityksiin, ja tämä tuki vaikuttaa olevan huomattavasti perustellumpi pandemian alkuaikoina kuin myöhemmin. Eli herättää kysymyksen siitä, että olisiko pitänyt kohdentaa enemmän pieniin yrityksiin ja olisiko tuki pitänyt ikään kuin ymmärtää lopettaa aikaisemmin. Sitten suomalaisten yritysten kohdalla me havaittiin, että nämä tuet teki vain murto-osan, karkeasti noin 1% yrityksistä voitolliseksi. Zombeihin kohdistui tuki paljon, jopa useammin kuin muille yrityksille. Ja sitten nämä tuet on useammin kohdistunut alle mediaanituottavuuden yrityksille. Tämä on tietysti tuottavuuden ja tulevan talouskasvun näkökulmasta huono asia. Ja sitten suhteellista tuki meni useammin tavaravientiin harjoittaville yrityksille ja sitten muille kuin mikroyrityksille. Ja hankkeen jatkosta me tullaan tarkastelemaan vielä koronatukien vaikutuksia yrityksille ja työntekijöille. Eli käytännössä kysytään sitä, että millä tavalla ne muutti käyttäytymistään. Ja sitten me tullaan tarkastelemaan tukien vaikutusta yritysten väliseen kilpailuun ja markkinoihin. Ja lopuksi tosiaan tullaan peilaamaan näiden tukien vaikutuksiin, niiden tavoitteisiin. Ja tarjotaan suosituksia sitten, että jos samankaltainen kriisi tulee uudestaan vastaan, niin mitä silloin pitäisi tehdä. Ja tämä loppuraportti tullaan julkaisemaan loppuvuodesta 2024. Ja mä ehkä korostan tässä vielä lopuksi sitä, että tässä on tosiaan kyseessä väliraportti, joten me ollaan tarkasteltu ikään kuin tiettyä yksityiskohtaa tästä, ja sen takia ei pystytä ikään kuin kokonaisuudessaan vielä vastaamaan, että kuinka hyvin ne on onnistunut, mutta tiettyyn ikään kuin ulottuvuuteen pystytään tilannetta tarkastelemaan. Kiitos. Kiitos, Olli. Tässä vaiheessa muistutan, että sinne chattiin voi jo naputella kysymyksiä ja kommentteja, ja otetaan niitä esiin sitten tämän tilaisuuden lopuksi, kun käydään keskusteluosuuteen. Mutta nyt seuraavaksi me jatkamme keskustelua kommenttipuheenvuoroilla. Olemme pyytäneet tähän kaksi asiantuntijakommenttia. Ja ensimmäisen puheenvuoron olemme pyytäneet professori Roope Uusitalolta Helsingin yliopiston VATT. Eli meillä on nyt yhteys linjoilla Roopeen. Ole hyvä. Joo, kiitoksia kutsusta. Valitettavasti tosiaan olen täällä vain linjojen päässä, mutta ehkä tämmöisessä webinaarissa nyt on niin kuin asianmukainen toimintatapa. Muutama kommentti mielenkiintoisen raporttiin. Ehkä myöskin samalla hyvä sanoa saman tien, että olen asiassa niin kuin osittain jäävi, koska olen ollut mukana vahvasti tämän kustannustuen suunnittelussa sen ensimmäisen kierroksen osalta. Muut kierrokset sitten, niistä minä en enää ota vastuuta, koska me toki yritimme sitä tukea myöskin, tai tällaista kertaluontoiseksi suunniteltu tukea niin kuin moneen kertaan ehdottaa, että tämä nyt olisi jo aika lopettaa. Mutta tästä itse raportista ja tukipaketista niin muutama kommentti, josta nyt ehkä aloittaen sillä, että niin kuin oli tuossa jo mainitsin, niin tämä on niin kuin sillä tavalla niin kuin hyvin poikkeuksellinen tukijärjestelmä, että yleensähän meidän yritystukien tavoitteena on kannustaa yrityksiä tekemään asioita, joita ne ilman tukea eivät tekisi ja joista on positiivisia ulkoisvaikutuksia sitten muille yrityksille kuin täällä yritykselle itselleen. Ja tavallisin esimerkki on tietysti tutkimus- ja tuotekehitys, joka hyödyt leviää yksittäistä yritystä laajemmalle, tai työllistämistuki, joka saa yrityksen työllistämään ihmisiä, joita se ei muuten työllistäisi, tai vaikka aluetuki, joka saa yrityksen ylläpitämään toimintaa paikassa, johon se muuten ei menisi. Mutta nämä koronatuet on tässä mielessä hyvin poikkeuksellisia, että mikään näistä tavallisista yritystuen tavoitteista ei ollut koronatukien käyttöönoton tavoitteena, vaan koronatuen tavoitteena oli yksinkertaisesti estää konkurssiaalto, josta erityisesti 90-luvun laman kokemusten perusteella on pitkäaikaisia kiusallisia vaikutuksia. Ja toivoin, että tämä koronaepidemia, siis tämä lääketieteen epidemia, niin kohtuullisessa ajassa ohi, niin pitää yritykset hengissä tämän koronaepidemian yli. Eli sen sijaan, että yritykset pitäisi niin kuin
pitäisi kehittää jotakin, niin pikemminkin tavoitteena oli se, että yritykset käpertyisivät itseensä ja nukkuisivat hetken aikaa talviunta, ja sen jälkeen, kun tämä koronaepidemia voitetaan, niin sen jälkeen yritykset voisivat palata mahdollisimman pienin vaurioin takaisin harjoittamaan sitä, mitä he tekivät ennenkin tukea. Mutta tämä samalla tarkoittaa sitä, että siis koronatuen tavoitteena nimenomaan ei ollut pitää yrityksiä voitollisina tai saada niitä voitollisiksi. Koronatuen tavoitteena ei ollut turvata yrittäjien tai osakkeenomistajien toimeentuloa, vaikka tästäkin esimerkiksi eduskuntakeskustelussa aina välillä vaikkapa yrittäjäjärjestöt halusivat muistuttaa, että joutuvatko yrittäjät kohta toimeentulotuella, mutta koronatuella tätä ei ollut koskaan tarkoituskaan korjata yrittäjän tai osakkeenomistajien toimeentuloa, eikä esimerkiksi sosiaalisoida yritysten riskejä. Ja ehdottomasti ei ollut tarkoitus lieventää yritysten kannustimia tappioiden välttämiseen tämän tuen ansiosta, vaan ne tukien piti olla suunniteltu sillä tavalla, että yritykset tuesta huolimatta niin tekisivät kaikkensa välttääkseen suuria tappioita. Ja ehkä tämä koronatukipolitiikan niin kun se ensimmäinen opetus olikin kuitenkin se, että kovin erilaiseen tarkoitukseen suunnitellut tuet soveltuivat aika huonosti sitten koronaepidemian aikaisiin tarpeisiin. Ja kyse on ehkä siitä, että jos omistaa vasaran, niin kaikki ongelmat näyttää nauloilta, niin kuin kulunut sanonta esittää. Ja olen joskus kutsunut tätä ensimmäistä tukikierrosta niin vappu miljardiksi, vappu sataisen innoittamana, mikä liittyy siihen, että silloin koronaepidemian alussa niin noin kuukaudessa niin pystyttiin jakamaan suomalaisille yrityksille miljardin verran yritystukia, joka oli sitten suurin piirtein sama summa, mitä, tai vähän isompikin summa, kuin mitä parin seuraavan vuoden aikana yhteensä käytettiin näihin koronasta kärsivien yritysten tukemiseen. Toinen kiusallinen piirre tietysti tässä vappumiljardissa oli se, että se olemassa oleva tukijärjestelmä sitten myöskin hidasti sitten varsinaisesti koronaepidemiaa varten suunniteltujen tukien käyttöottoa, ja sikäli ehkä haettu niin kuin tappioita, jotka menevät sen rahan käytön yli. Mutta tämä raportti nyt siis pyrkii arvioimaan sen koronatuen tai tukien vaikutuksia sen suhteen, että minkälaiselle yritykselle se kohdentuu. Ja minusta olisi ehkä nyt tavallaan hyvä, että jos tavallaan siinä kohdentumisessa nyt sitten otettaisiin huomioon se, että mihin se nyt varsinaisesti oli tarkoitettu, se tukijärjestelmä. Ja siinä suhteessa mielenkiintoisia kysymyksiä on sellaiset, että menikö se tuki koronasta kärsineille yrityksille vai yrityksille, jotka eivät kärsineet koronasta ollenkaan, on yksi teema. Toinen on se, että menikö se tuki yrityksille, jotka tuen ansiosta pysyvät hengissä, vai olisiko tukea saaneilla yrityksillä ollut muitakin rahoituslähteitä, esimerkiksi omistajien varallisuus tai muut lainat. Jos ei, niin silloin koronatuki mahdollisesti pelasti yrityksiä, mutta se, että se piti jonkun yrityksen voitollisena tai sai yrityksen voitolliseksi, niin se ei vielä kauhean paljon kerro siitä, että missä määrin se mahdollisesti ehkäisi konkurssia. Nyt mä muistutin itselleni, että teillä itse asiassa olisi ehkä ollut tähänkin mahdollisuus tehdä, koska teillä on se tilinpäätösdata käytössä, jossa sen yrityksen tulo tavallaan myöskin konkurssiriskiä ehkä voisi jollain järkevällä tavalla arvioida. Ja kolmanneksi sen koronatukien kohdentumisen kannalta niin kuin oleellinen kysymys, johon silloin kun kustannustukea suunniteltiin, niin keskityttiin oli se, että missä määrin se tuki, mitä yritykselle annettiin, niin meni sellaisille yrityksille, jotka tarvitsivat tukea siinä mielessä, että ne eivät pystyneet sopeuttamaan kustannuksiaan jonkun muun järjestelmän avulla. Ja tässä tapauksessa nyt se Suomen ehkä oleellisin koronatukijärjestelmä oli lomautusjärjestelmä, jota kautta niin kuin yritykset merkittävintä yksittäistä kulueränsä, eli henkilöstökulua on aika laajasti onnistuvat sopeuttamaan. Mutta sen sijaan sellaiset yritykset, joilla oli korkeat kiinteät kustannukset, niin niillä se konkurssiriski sitten koronan vuoksi oli huomattavan suuri. Ja esimerkkinä vaikka bussiyritys, joka on lomauttanut kaikki kuljettajansa, mutta jonka bussit seisoo varikolla ja leasingmaksut juoksee koko ajan. Tässä Etla-raportissa nyt sitä kohtaantoa arvioidaan muun muassa koon, yrityksen tuottavuuden ja viennin osuuden mukaisesti sekä taloudellisen tilanteen mukaan, siis yrityksen voitollisuuden mukaan,
en ehkä siitä zombiyrityksistä niin syttynyt, koska se liittyy siihen, että olivatko yritykset tappiollisia ennen tukea, ja olettavasti esimerkiksi meidän yksi zombiyrityksistä on muun muassa nimeltään Volt, joka totta kai teki tappiota niin monta vuotta ennen tämä tukijärjestelmän alkua, ja ehkä sen kutsuminen zombiksi nyt sitten ainakin sijoittajien mielestä ehkä on joku harhaanjohtavakin ilmiö. Mutta yhtä kaikki, niin minusta on hiukan epäselvää, että miksi koko tuottavuus, vieniosuus, talouden tilanne olisi niin kuin joku sellainen kriteeri, mikä olisi sen tuen kohdentuminen sen kannalta nimenomaan se mielenkiintoinen kriteeri, ja sen tähden toivoisi, että jos kohdentumista vielä arvioidaan lisää, niin pystyttäisiin keskittymään sellaisiin tekijöihin, jotka nimenomaan olivat sen koronatuen kannalta niitä keskeisiä kysymyksiä tuen kohdistumisen kannalta. Ja yhtä kaikki, niin tällaisellakin tuella voi olla vaikutuksia monenlaisiin asioihin tai näillä tuilla, joita on monia erilaisia. Näiden vaikutusten arviointi on huomattava haasteellista, ja Etla on itse asiassa julkaissut erittäin mielenkiintoisen tutkimuksen näiden yhden näistä tukijärjestelmien vaikuttavuudesta, joka liittyy sen Business Finlandin näihin häiriörahoitukseen, eli tähän ensimmäiseen miljardien tuista, jossa sen vaikutusarvioiden ideana on se, että tämä tukea, tai siis vaikutusarviointi olisi helppoa, jos tukea jaettaisiin sattumanvaraisesti. Nyt tätä tukea sitten ilmeisesti ei kuitenkaan jaettu ihan sattumanvaraisesti, mutta tämän tukipäätöksiin siitä huolimatta saattoi vaikuttaa se, että kuinka ankara arvioitsija näillä tukihakemuksilla oli, ja sitä kautta tämä tarjoaa äärimmäisen mielenkiintoisen tilaisuuden tehdä uskottavaa vaikutusta tukijärjestelmän vaikutuksesta, ja siitähän Etla oli yhden raportin suurin piirtein samalla joukkueella tai sen osajoukolla jo julkaissutkin. Eli jos on tuurista kiinni se että miten ankaran arvioitsijan tukihakemus saa, niin silloin tukipäätös ei välttämättä riipu pelkästään yrityksen tilanteesta, vaan siitä, että miten ankaran arvioitsijan saa, ja tämä nyt sitten mahdollistaa sen näiden tuen kohdentumiseen liittyvien tekijöiden eliminoinnin ja tuen vaikutusten arvioinnin. Jos muistan oikein, niin sen Etlan raportin tulos oli se, että tämä Business Finlandin tuki kasvatti työllisyyttä, mutta alensi tuottavuutta, mikä nyt noin raasti tarkoittaisi kai sitä, että tuella teetettiin yrityksen kannalta tarpeetonta ja hyödyntöä työtä, mutta olisi äärimmäisen mielenkiintoista tietää, missä määrin tämä on totta myöskin muiden tukimuotojen kohdalla, ja sitä kautta niin ihan mielenkiinnolla odotan sitä varsinaista tähän tutkimushankkeeseen liittyvää loppuraporttia. Mutta minä lopetan tähän. Kiitoksia, ja palaamme asiaan, kun saatte sen loppuraportinkin tehtyä. Roope Uusitalo, kiitos paljon. Erittäin kiinnostavia konkreettisia pointteja, ja varmaan on kohtuullista tässä vaiheessa päästän Ollin hetkeksi ääneen vastaamaan joihinkin varmaan näihin kysymyksiin. Joo, kiitos Roope. Tässä oli oikein hyviä nostoja. Voitollisuuteen liittyvä taas, ei tietystikään ollut tässä tavoitteena, just niin kuin, kuten ei kuulukaan tällässä. Toki tietysti tämä on korreloitunut luultavasti konkurssiriskin kanssa, mutta tosiaan meillä ei ole vielä siihen tarjota sitten, kuten sanoit, meillä siis aineistoa siihen on, mutta meillä ei vielä tosiaan tarkastettu niitä tulemia sitten sen mukaan, miten onko saanut tukea vai ei. Ja sitten myöskään ei ole tarkistettu sitä, että kuinka nämä on erityyppisesti on kärsineille yrityksille osunut kuin sitten muihin. Ja zombiyrityksistä mä ymmärrän, joo, zombiyritykset itse asiassa lähtökohtaisesti, siis se määritelmäkin on pikkusen hankala ylipäätään, että milloin katsotaan. Sanotaan, että semmoinen ikään kuin pysyvästi tappiolla oleva yritys versus sitten semmoinen, mikä vaikka tuleva joku startup, mikä lähtee, niin siellä voi mennäkin se kolmisen vuotta pakkasella tai niin, että käyttökate ei riitä rahoituskulujen kattamiseen tai tämän tyyppisiä. Että ne on itse asiassa vähän vaikea erotella, että mä ymmärrän että ei niin se osuus tuntunut niin mukavalta, luettavalta. Mutta tullaan palaamaan tosiaan sitten niin kuin näiden muiden tukien osalta sitten niin kuin siihen arviointiin siltä osin, kun aina kunkin tukimuodon osalta tietysti pystytään, niin kuin, kuten tiedät, niin siellä on osassa on parempia asetelmia kuin toisessa. Yritämme arvioida näitä kaikkia muitakin sitten myöhemmin. Hyvä. Ja meillä on tosiaan, jatketaan keskustelua hetken kuluttua täällä tosiaan meidän studiossamme on myös täällä Heli Koski ja Otto Kässi mukana. Mutta nyt toinen kommenttipuheenvuoro, ja se kuullaan Business Finlandista johtaja Kari Komulaiselta. Ja
Kari onkin siellä paikan päällä. Ole hyvä. Kiitoksia paljon. Minulla on muutama dia, jota varmaan sitä studion suunnasta näytätte, mutta lähden liikkeelle. Olin itse operoimassa sitä vappumiljardin myöntämistä ja sitten pari seuraavaa vuotta niiden rautettujen 20 000 asiakkaan projektin seurantaa ja toteutusta. Ja kuten Anne tuossa introssaan viittasi, niin liikkeellelähtö oli ripeä maanantaina 16. päivä, se on 4 vuotta sitten, pääministeri Marin totesi poikkeusolojen vallitsevan ja sen saman viikon perjantaina tehtiin ensimmäinen myönteinen rahoituspäätös ja tehtiin itse asiassa jo useita kymmeniä rahoituspäätöksiä, jotenka rahoituspalvelun tuottajan suorituksena pidän varsin ripeänä sitä, että se rahoituspalvelu, siihen liittyvät neuvontapalvelut tuossa ajassa pystytettiin. Mutta kyllä sitä ripeyttä tietysti tarvittiin asiakkaiden yritysten puolelta, jotka suunnittelivat sen projektinsa niinä muutamina tunteina ja päivän ja yön tunteina, mitä siinä oli tarjolla. Hallitushan kertoo ensi alkuun, että tuen määrät on 30 miljoonaa, mutta sitä nopeasti kasvatettiin. Ja yksi seikka, joka on mielestäni tärkeää huomioida, on se, että tämä kiireen tuntu ja epätietoisuus, paljonko rahaa ja minnekä saakka haettavissa, niin vaivasi koko sen kevään. Hakuhan sulkeutui sitten kesäkuun alussa, eli noin 100 päivää yrityksellä oli aikaa projektit suunnitella ja rahoitusta niihin hakea. Ja tätä kiireen tuntoa ehkä jotkut tahot pyrki myöskin lietsomaan ja se näkyy sitten niiden projektien sisällössä. Toki tähän meidän toimintatapaan kuului ja kuuluu se, että yritykset voivat niitä projektisuunnitelmia siinä pitkin matkaa täsmentää, koska se on innovaatio- ja kehittämisprojekteissa, joihin tämä rahoitus käytettiin tarpeen muutenkin. Mutta kaiken kaikkiaan operatiivisesti rahoittajana ja rahoittajat bisnesminuiden lisäksi niin voi katsoa suoriutuneen hyvin ja meidän osaltaan tätä silloin kuluvan kevään aikana ensimmäisen kerran auditoitiin työ- ja elinkeinoministeriön toimeksiannosta ja sitten 3 muuta tarkastus- ja auditointiraporttia, joista olemme saaneet suopean palautteen on tehty. Mennään seuraavaan diaan. Tämä rahoitus, tai syy, minkä takia Business Finland valittiin tämän pappumiljardin tai ehkä sen haun päättymisen kohtaan huomioiden juhannusmiljardin myönteeksi, oli se, että meillä oli tuossa tutkimuskehittämis- ja innovaatiotoiminnan myöntämisessä hyvä rutiini ja koneisto olemassa ja myöskin lainsäädäntö, joka edellytti, että se rahoitus käytetään yritykselle uusien tuotteiden, palveluiden tai toimintamallien kehittämiseen. Ja vaikuttavuusajatuksena se, että kun yritys toimintaansa uudistaa esimerkiksi niin, että se fyysinen asiakaskohtaaminen korvautuu kohtaamisella verkossa tai yrityksen sisäiset toimintatavat muutetaan niin, että työntekijöiden välillä ei synny edellytyksiä koronan leviämiselle, niin nämä on kaikki aikaa viepiä ja tuloksiltaan pidemmän jälkeen näkyviä tuloksia. Mutta tavoitteena se, että tämän projektin toteutettuaan ja nämä uudet ratkaisut aikaansaatuaan yritys olisi koronan jälkeisen ajan valmiina ottamaan vahvemmin kuin ennen koronaa, eikä yksinomaan selviämään sen koronan yli työllistämällä henkilökuntaansa näihin kehittämistoimenpiteisiin.
No toisaalta siitä uutuusarvosta ja innovatiivisuuden asteesta tingittiin, eli rahoituksen myöntämisen edellytyksenä oli se, että ne kiitettävät ratkaisut ovat yritykselle itselleen uusia, mutta rahoitusta ei estänyt se, että olisi kehitetty käytäntöjä, jotka kilpailevissa yrityksissä ja toimialalla olivat jo laajasti käytössä ja hyvin tuttuja. Ja minusta tämä kertoo sen, kun nyt sitten katsoo, että kun se rima asetettiin tämän innovatiivisuuden suhteen ja yrityksen kasvutavoitteiden suhteen noin vaatimattomalle tasolle, ja seuraukset on sitten tuloksena tai vaikuttavuutena nähtävänä, niin kuin Etelä tässä kertoo, niin tuo mielestäni perustelee sitä, että tässä tavanomaisessa tutkimus- ja kehittämisrahoituksessa on perusteltua edellyttää sellaista kasvuhalukkuutta ja kasvukyvykkyyttä kuin Business Finland tavanomaisessa tutkimus- ja kehittämisrahoituksen palveluissa on tekee. Ja tämä erityisesti huomioitavaksi nyt, kun ilahduttavasti tuon TK-rahoituslain myötä julkinen TK-rahoitus tulee tässä vuosikymmenen ajan kasvuun. Mennään seuraavaan. Se, että vuorokaudessa tulee 2 tai 3 000 hakemusta, eli määrä, joka tavanomaisesti tulee vuoden aikana, johti siihen, että asiakkaalle tarjottava neuvonta oli vähäistä ja nojautui yksinomaan verkossa luettavissa olevaan informaatioon. Ja toisekseen tietysti tämän avustusmuotoisen koronarahoituksen hakijat eivät olleet rutinoituneita tutkimus- ja kehittämistoimintaa normaaloissa harjoittavia yrityksiä, esimerkiksi palvelusektoria, ravintola- ja majoitusalan kehittämisprojekteja oli sattuneista syystä runsaasti. Mutta tällainen yhdistelmä innovaatiotoiminnassa ja sen julkisessa rahoituksessa kokemattomia asiakkaita ja valitettavan puutteelliset mahdollisuudet niissä oloissa sitä neuvontaa tarjota myöskin varmasti näkyvät sitten näissä tuloksissa. Toki sitten projektin aikana vuodesta kahteen, jotka nämä projektit on kestäneet, niin sitä neuvontaa on tarjottu sen kuluessa, mutta siinäkin kohti tilanteessa, jossa meidän yhden asiantuntijan salkussa on ollut noin 500 asiakasta, jotenka tuntimäärä per asiakasta tarjota neuvontaa on jäänyt pieneksi. Mutta tästä jatkoa ajattelen, ottaisin sen opin, että kun tuon äsken mainitun tutkimus- ja kehittämistoiminnan rahoituslain myötä julkisia rahoituksia tämän vuosikymmenen ajan kasvatetaan ja ne vivuttavat sitten yksityistä rahoitusta ja laajenevaa TK-toimintaa, niin tämän rahoituksen kasvua täytyy höystää myöskin riittävillä resursseilla neuvontaa ja sparraukseen, jotta niillä julkisella rahoituksella ja yksityisellä rahoituksella saadaan paras mahdollinen vaikuttavuus. Ja erityisesti kun huomioidaan, että TK-toiminnassa ei ole kyse yritykselle rutiininomaisesta toiminnasta, varsinkin niillä tähän toimintaan uutena lähtevillä yrityksillä, vaan uuden tyyppisistä yrityksen normaalista päivittäisestä työstä poikkeavasta toiminnasta, niin tämän sparrauksen tarve on sitäkin suurempi. Vielä sitten siihen viimeiseen diaan. Siellä, niin kuin Olli mainitsikin, niin oli todettu, että tähän yritysten toimintaan vaikutti kuluttajakäyttäytyminen ja viranomaisten toimet, mutta tässä rahoituksessaan huomioitiin ja rahoitusta kohdennettiin myöskin runsaasti sellaisiin kehittämisprojekteihin, joilla yritykset pyrkivät uudistamaan toimintaansa hallitakseen toimitusketjujen häiriöitä, ja mä näkisin, että tämä toimitusketjujen häiriöt oli kyllä kolmas merkittävä koronan vaikutus yritykselle, varsinkin B2B-sektorin yritykselle, jotka olivat esimerkiksi komponenttihankinnoissaan tai raaka-ainehankinnoissaan riippuvaisia
kansainvälisten markkinoiden toimivuudesta tai joidenka tuotteet kansainvälisille markkinoille menevät, niin nämä toimitusketjut, logistiikan ongelmat olivat hyvin, hyvin merkityksellisiä. Tuo zombie, en ole insinööri enkä tunne taloustieteen termejä, mutta ehkä sen takia, että tässä omassa työssä on etuoikeus paitsi noiden hakemusten, niin hakijoiden eli asiakasyritysten kanssa toimia. Siellä on niitä startuppeja paljon ja normaali toimintamme suuntautuu niihin ja siellä on tyypillistä, että se taloudellinen tilanne täyttää määritelmän, jota tässä väliraportissa viitataan zombieksi, mutta täytyy sanoa, että en ole ihan sinuttanut termin kanssa. Ja tämä täytyisi niin startup esimerkiksi hyvin tärkeänä innovaatiotoimijoina, niin luokittelee sitten samaan kategoriaan toisen tyyppisten mahdollisesti enemmän sen zombie-nimityksen ansaitsevien yritysten kanssa. Mutta vielä lopuksi kiitoksia tutkijoille tästä väliraportista ja jään kyllä suurella kiinnostuksella niin kuin kollegani noin 160 henkilöä, jotka meidän organisaatiossa tätä rahoitusta operoivat, niin odottamaan tuloksia, koska parasta tulosta vaikuttavuuden ja näiden 20 000 yrityksen osalta haluamme. Sen huomioisin, että vaikka se rahoituksen myöntäminen oli tämä kevään ja alkukesän 20 juhannusmiljardi, niin siinähän käynnistettiin projektit, jotka me on nähty yrityksiltä vievän vuosi, kaksi, jopa vähän enemmän toteuttaa. Vielä vuosi takaperin noin 1000 yrityksellä oli tämä kesällä 2020 rahoitettu projekti käynnissä, joka sekin kertoo, miten vaativa näiden innovaatioprojektien toteuttaminen on yrityksellä, joilla ei ole mittavia tuotekehitysosastoja ja rutinoituja tuotekehitysprojektien hallintamallia. Eli kaikkia tuloksia ei varmuudella ole voitu vielä nähdä, kun projektit ei ole olleet vielä pitkiä tai vasta lyhyen aikaa valmiita ja tuloksia ja myönteisiä sellaisia uskon nähtävän vielä, mutta toisaalta näitä huomioita ja asioita, joita tavanomaisessa innovaatiotoiminnan rahoituksessa ei kannata välttää, vaan tehdä ne toisin tavoin, jonka tuossa viittasin, niin jättäisin myös tässä huomioitavaksi. Kiitoksia. Kiitos paljon Kari Komulainen Business Finlandista ja kuten huomaatte, niin nyt on hieman laajennettu kuvaa ja meillä on täällä tutkijoita pöydän päässä ja pöydän ympärillä. Meillä on muutamia kysymyksiä tullut chattiin, mutta ehkä tässä vaiheessa, oliko tähän Kari Komulaisen puheenvuoroon teillä jotain? Joo, ehkä mä voisin, kiitos Kari hyvistä kommenteista. Joo, mä ymmärrän ton zombimäärittely on hankala. Se on kirjallisuudessa käytetty tuon tyyppinen määritelmä, missä onko sitten 3 vuotta vai kuinka pitkä aikaperiodi pitäisikään siihen ottaa sitten ikään kuin määritelmäksi. Onko se okei, 10 vuotta varmaan sitten jo semmoinen, että sitten se voisi ottaa, mikä se mahtaakaan olla, niin sitä löytyy varmasti sitten eri näkemyksiä. Mutta joo, on ihan varmaa, että siellä startuppeja oksahtaa tähän niin kutsutun zombimääritelmään. Sitten ehkä tuohon liittyen siihen, että tästä ikään kuin innovaatiivisen toiminnan nyt sitten niin kuin uutuudesta tingittiin, niin siinähän periaatteessa ikään kuin vähän näyttäytyy niin, että ikään kuin normaaliolosuhteissa pyritään kehittämään toimintaa. Nyt ikään kuin ehkä se mandaatti oli erityyppinen kuin se, mihin sitten ikään kuin loppujen lopuksi tässä pyrittiin, että yritettiin niin kuin, vasara olisi tarvittu, niin saha on, mutta silläkin ikään kuin onnistuttiin sitten niin kuin tekemään asioita, mutta tietysti se ei ole paras mahdollinen työkalu varmaan silloin, jos naulaan edessä. Heli Oksula. No, mulla olisi molempia hyviä kommentteja molemmilta ja Roopelle se, kun Roope sanoi siitä, että tärkeää tarkastella, että miten nämä tavoitteet saavutettu, mihin nämä tuet oli tarkoitettu, mutta mun mielestä sitten toinen juttu on se, että on hyvin tärkeää, että sen lisäksi, että me katsotaan näitä tavoitteen saavuttamista, niin katsoa niitä epäsuoria markkinavaikutuksia esimerkiksi kilpailuun tai sitten just kun me on katsottu sitä, että miten ne on tuottavuuden mukaan kohdentunut erilaisille yrityksille, että minkälaisia kasvuvaikutuksia. Me ymmärtää tavallaan se laajempi vaikutus niistä, mikä taas liittyy sitten tähän toiseen Karin pointtiin, missä Karikin puhui tuosta niin kuin informaatio-ongelmista ja sitten siitä, että
pitäisi saada lisää resursseja tämmöiseen niin kuin sparraukseen. Tämä on kallista, tämä tukien jakaminen monessakin mielessä, että meillä on ei pelkästään niin kuin koronatukien osalta, mutta sitten laajemmin tukien osalta, niin meillä on jonkin verran tutkimusevidenssiä siitä, että nämä tuet ei kuitenkaan sitten, että ne on välillä aina epäoptimaalisesti jakautunut. Ja sitten siitä herää se kysymys, että miten me pystyttäisiin paremmin, niin kuin tehokkaammin jakamaan näitä tukia. Ja sitten taas se, että kun nämä on kuitenkin kalliita jakaa, niin milloin käy sillä tavalla, että nämä tukien jakamisen kustannukset alkaa ylittämään sitten nämä hyödyt niistä. Ja toisaalta meillä on myös evidenssiä siitä, että meillä on haitallisia tukia. Ja sitten tavallaan se kysymys, että mitä tukia meillä on semmoisia, että okei, näitä kannattaa kyllä jakaa, mutta sitä kohdentamista pitäisi parantaa. Sitten mitkä on semmoisia haitallisia tukia, mitä ei missään nimessä kannata jakaa. Ja sitten taas sitten, että minkä tukien osalta se, että niiden jakamisen kustannukset alkaa olla niin kauhean suuret, että ei ne hyödyt sitten ole loppujen lopuksi kata niitä kustannuksia, missä tullaan toiseen keskusteluaiheeseen, mihin mä en nyt lähde tarkemmin, mutta mistä on ollut puhetta, että kannattaisi ehkä miettiä taas uudestaan sitä satunnaisten koeasetelmien kokeilemista yrityspingin kohdalla. Otan tähän suoraan jatkoa, nimittäin täällä on chatissa yleisökysymys, ja tämä tulee Kai Hussolta Temistä. Eli tutkimuksen mukaan yrityksistä valtaosa olisi ollut voitolla ilman tukiakin, ja tukea meni paljon niin kutsutuille zombeille. Miten tältä olisi voitu välttyä ja olisi osuvammin kyetty arvioimaan yritysten tilannetta erittäin nopeasti päälle tulleessa kriisissä? Tämä olisi arvokas oppi tulevaisuutta silmällä pitäen, eli millaisia keinoja ja arviointimenetelmiä tulisi olla vastaisuudessa käytössä? Ehkä siihen sanotaan heti ensimmäisiin tukiin, niin siinä oli tässä kohdentaminen oli tietysti todella vaikeaa, koska sitten joku kustannustuki siinä oli ikään kuin siinä mielessä perustellumpi rakenne siinä mielessä, se oli ikään kuin semmoisiin kustannuksiin, joita sitten on vaikea niin kuin sopeuttaa kovin nopeasti, niin siinä pystyi, mutta alkuun oli ilman muuta vaikea varmaan ylipäätään kohdentaa. Tietysti tässä määrin, kun jaetaan tukia, oikeasti siis pyrkimys on säilyttävään politiikkaan, niin siltä kai sitten ei voi kokonaisuudessaan välttyä. Kyse on kai, että missä määrin ne sitten osuu sitten semmoisiin, jotka sitä oikeastaan ei olisi tarvinnut, niin tässä ilmeisesti vaikutti, että suhteellisen isolta osin meni sillä tavalla. Ja tuohon jatkaakseni vielä, niin se, että kun niitä kustannustukia, sehän se allokaatiomekanismi toimi sillä lailla, että verrattiin yrityksen liikevaihtoa pandemian edeltävänä liikevaihtoa. Että se on ollut varmasti ihan hyvä perusteltu vertailu vuonna 2020 ja vielä 2021, mutta sitten kun tämä vertailuajankohta alkaa olla yhä kauempana historiassa, niin ne yritykset on voinut sopeuttaa toimintaansa muilla tavoilla siinä aikana tosi paljon, ja mikä se tekee siitä, että se niin kuin mikä me itse asiassa tuossa nähdäänkin noissa meidän graafeissa, että mitä pitemmälle niissä kustannustukikierroksissa mentiin, niin siitä niin kuin se allokaatio muuttuu jatkuvasti siinä. Että Meillä on siis täällä myös Otto Kässi ja Heli Koski mukana vastaamassa. Mutta otetaan Kai Hussolta vielä toinen kysymys täällä. Eli todettiin, että luova tuho ei toteutunut koronakriisissä kunnolla ja tuet pitivät elossa muun muassa vähemmän tuottavia yrityksiä. Toisin kuin perinteisessä taantumassa, jossa heikkokuntoiset yritykset voivat kaatua, niin pandemia ei kaiketi kuitenkaan ollut sellainen tilanne, jossa luovan tuhon olisi kuulunut voimallisesti toimia, vai miten koette? Täsmälleen. Sillä siis lähtökohta juurikin näin. Sillä pyrittiin nimenomaan säilyttämään. Silloin, ja okei, lähtökohtaisesti pyrittiin säilyttämään se ikään kuin se tuottava toiminta, mutta sitten koska siinä tässä määrin säilytettiin, niin säilyy myös muuta kuin pelkästään sitä ikään kuin tuottavinta toimintaa. Että se on jotenkin vaikea välttää, mutta niin pyrkimys oli tosiaan siihen säilyttävään, niin silloin on jotenkin ilmeistä, että se ei toimi, mutta se on se mekanismi, miten se tulee sitten. Tämä on ehkä siis sivu ikään kuin oireet, vähän kuin lääkettä annetaan johonkin, niin se hoitaa jotain, mutta sitten jos siinä on joku sivutuote, niin tässä vastaava tavalla ikään kuin nähdään nyt sitten, että tuottavuudelle, no sivuero voi olla ihan vaikea sanoa kuin minkä suurina, mutta ihan suurikin. Hyvä, mä otan, täällä on pari kommenttia vielä. Tämä ei ole varsinainen kysymys, mutta Jaakko Helenius Sekes haluaa kommentoida, että suurin vaikutus siis pienyrityksiin ja alkuvaiheessa varmaan odotettuja tuloksia. Sinällään oikein kysyä, olisiko pitänyt lopettaa aiemmin, mutta toisaalta vahvistaa ilmeisesti nopeasti aloitetun tuen hyödyllisyyttä. Jonkinlainen ylivuoto oli käsittääkseni hyväksyttävä, kunhan saadaan suuri osa yrityksistä selviämään. Joo, sanotaan näin, että siis oikeastaan mehän on ilkaut kirjallisuuden perusteella pystytään sanoa, että joo, että se on ehkä ollut vaikuttavampi sitten pieniin yrityksiin. Ja tietysti siis, no sekä kirjallisuuden että meidän ikään kuin kohdentumisen näkökulmasta, niin voisi olla perusteltu, että se olisi lopetettu aikaisemmin. Että niin
sitä tietysti on no, jatkunut pitkään, että täytyy ehkä, no on tietysti välillä ehkä vaikeakin piirtää tiukka rajasta tai tehdä tiukkaa rajaa sillä, että milloin meillä on ikään kuin erityispoikkeusaika kriisi päällä ja milloin sitten se on loppu. Jossain vaiheessa tulee loppumaan, mutta kuka nyt osaa tarkasti sanoa, että milloin se on loppu, että sitä pitää. No yksi asia, mistä voidaan kyllä päätellä, että pandemia ei vielä ole loppu, kun meillä kuitenkin oli kansanterveydellisillä keinoilla määrättyjä sulkutoimia vielä vuonna 2022, ja meillä itse asiassa lainsäädäntö edellyttää, että silloin jos julkinen valta määrää yrityksiä suljettavaksi terveydellisistä syistä, niin niitä pitää tukea sen takia, ettei me määrätä yrityksiä konkurssiin. Niin siihen se liittyy, että näitä kustannustukikierroksia jatkettiin niin pitkään, vaikka niiden sitten se... Joo, viranomaismääräykset on tietysti eri. Joo, kyllä. Silloin ilman, mutta siihen pitääkin lainsäädännön mukaan putsua. Ehdimme vielä, täällä on pari kommenttia, otetaan vielä ne tähän nopeasti. Eli Mikko Huuskonen, TEM, kommentti kustannustuista. Tukien juridinen luonne hiukan muuttui loppua kohti, kun alussa kyse oli lähinnä talouden toimintaan liittyvästä tuesta. Loppuvaiheessa kyse oli perustuslakivaliokunnan linjausten mukaisesti kompensaatio koronan torjuntaan liittyvien rajoitusten johdosta. Ja sitten täällä on vielä Elisa Ramstadtilta. Kiitos, hyviä esityksiä ja puheenvuoroja. Helin mainitsema koeasetelmien käyttö olisi laajemminkin hyvä idea. Kyllä. Tähän hyvä lopettaa. Eli jos ei meillä ole enempää, en näe täällä käsien nostoa aika kommentteja. Ja käytetty, aikamme on näköjään käytetty. Kiitän kaikkia. Tämä oli todella kiinnostavaa. Ja tosiaan tuloksia tulee lisää vielä tässä loppuvuoden aikana. Ja tämä tutkimus löytyy nyt jo Etlan nettisivuilta luettavaksi ja tallenne tästä tilaisuudesta tulee myöhemmin myös Etlan nettisivuille. Nyt oikein hyvää Runebergin päivää ja mukavaa viikkoa. Moi moi. Kiitos. Kiitos.